Vedä saava vapu kakkosen, jos sä haluat. Taffeli, onko se hauskaa, kun sä kuulostat siinä mikissä jollekin? Ai sulla on kaveri siellä, no nyt mä ymmärrän. Pitää vähän kato kaverille esittää, kun sä siellä kun äiti on kotona, niin yksinä siellä pilpitettiin kuulostaa. Haluat se kateellinen, kun sä et saa muuta kuin viinapullo. Nee. Mä saan, mä muutakin. No mitä? Ei jumalauta, alkaako nää Aatteko työ kersat oikeesti sössöttää jotain sinne väliin? Mä en kohta laittaa vittu spämmi-juttuja ja kuunnella tota teidän juttua. Miksi täällä huudatte? Voin ottaa. Lauri, Demo itse, laita. Älä sössötää vitu kännikalaa. Otan demo itse aina nettiin, otan demo hei. Otas nää itse demo laitan nettiin. Joo, hei. Hei, huomaatteko, että smurfit valtaa servu? Smurfit vittu valtaa servu vittu. Ei vittu, kaikki huutako siihen mikki samaan aikaan. Turpa kiinni! Kun servu on täynnä smurfeja, niin ei nää osaa muuta kuin vinkua siihen mikkiin. Ja kuulostaa jollekin koirapillille, mitä ei kuulekaan täysyrketaasti tällä kun normaalia korkeampi kuulo. Kuuntele vaan omaa ääntä. Niin vittu peli. Se on sorsapilli. Sorsapilli. Hiljaa, et oo huusia Pilli, just semmoinen. Eikö vinkenä? Niin, Kelarit tuli kovistelemaan tänne. No niin, minä kuuntelen haulua vittu teitä, älkää huutako siihen mikkiin. No älkää huutako mikkiin, mut siellä on tää joku vittu niinku vamma. Tässä on ohjaarit hiljaa, kun ei jaksa. Niin, Mehkofantti puhuu asiaa, alkaa hiljaa. Niinpä hiljaa. Niin hallu. En mä jaksa paina F10. Hei, paina sä itekin. Kusinen peli. Reps. Paina. Oi vittu. No vittu se turpa tukkoon läski. Nimenomaan. Kerro. Se sanoo kyllä sulle. Niin. Ei se sano sulle, se sanoo teille kaikille yhteisesti, teille kaikille kertoa itelleenkin. Persä kun sä juopottelet. Mitä persettäkin haluat? Sulle ei oo kavereita, sä joka ilta kännissä. Mitä työ oikeesti Vittu joka nauratte kerta siellä? baarissa, homobaarissa saatana. Ei mua haittaa jos sä istut homobaarissa, mutta Hei tuuks me vetää sulle mä istun vaan sä istut siellä homopalle. Vittu mun on pystyssä kattoo vittu homostrippareita siellä saatana. Jos sä hei, se on sun oma asias jos sä katot homostrippareita, mutta kun se on alaikäistä sitä Turpa kiinni läski. Jos te haluatte kattoo homostrippareita, niin ei se meille kuulu. Hei turpa kiinni vammanen. Niinpä justiinsa Ei, logiikka, no kusinen kuule. helari. Sönkötä. Sönkötä vittu läski. Sönkötä vaan. Niin vittu. Älä ikinä. Sönköti. Uispa, mä huomasin sun äänen. Ei mua haittaa joku. Ottakaa vaan vittu demo, niin nähdään miten kusinen sä... Vittu, sä vähän vittu talan jotain... Ei kamalata, onks tullut känniläinen tänne, voi vittu. Juusto tuli baarista. Ole hei. Hei. Juusto tuli baarista. Se on lähdössä miehiin. Saatana hei, saatana Niin hei, saatana, ole saatana. nyt hiljaa. On vittu orava saatana se turpa kiinni läskihammas. Niin ai sä et osannut mitään, mutta yrittää matkiimaan. On sä karvapää tottu hiljaa, jolla karvapää. Niille munakarvas perseeseen. Ai nyt on hauska, Ai kai sulla oo semmosia, ai niin voi vittu. Sulla on aika hei, sulla on Uispa aika mielenkiintoisia noita vittu vetissä, kun sä jotain munakarvoja perseeseen tuutte. Oot sä laittaa, hei, onks sä sellaisia omia sellaisia melodraamoja, kun sä sillä kotona niin liimailet tätä hei nyt mä tiedän. Sulla kasvaa karvaita perseessä, niin sä liimailet sitä munia ja esittät kaikille kavereille, katsokaa kun mulla kasvaa 3 munakarvaa. Niin, ja miten Meni se aika hiljaa se.
Sä et pysty kasvattamaan niistä missään. Tollanen pistää miettiä hetkeksi. Mä kohta jatkan teidän tattien kanssa juttua, mä ensin otan pikkuryypyn taas kauhean. No otaanko sulle pikkuryypyn? Ottaa ryyppiä, kaadu tuolilta. Hajota koneen samalla. Hajota konees! Sukse suohon. Miksi tää aina huutaa? Come isä! Tää oli aika hyvä. Niin. Me Oot sä vittu. kauan harjoitellut suksi suohon? Sua. Kuulostiks mä Okei. 2 vuotta sitten oikein? Iskulauseita. Haista homeet. Suksi suohon. Oot sä minkä ikäinen? En mä kerro. No niin. Okei. Leikkaas. Kerronko? Miten pääsen pelaamaan? Mä oon 13. Oho.